vuorossa funktio, josta on hyötyä ehkä eniten itselle. Ja nyt olisi kyseessä asuntolaina ja kuinka kallista siitä tulisi. Olen nyt kirjoittanut 3 arvoa näihin soluihin. Tämä ensimmäinen on korko ja muutan sen nyt 9,5%. Ja lainan määrä voisi olla tässä 300 000. Ja muutan tässä ajan sitten 80 vuodeksi. Ja minua mietitään se, että kuinka kalliiksi tämä tulee, mitkä ovat kuukausittaiset kustannukset. Ja Excelissä on funktio juuri tätä varten. Eli yhtä kuin PPMT, Principal Payment, voimme myös käyttää maksutermiä tässä funktionimenä. Ensimmäisenä tulee sitten korko ja klikkaan solua, mihin olen tämän koron kirjoittanut. Tämä on vuosikorko, eli minun tulee jakaa tämä 12. Seuraavaksi tulee kaudet yhteensä, eli se oli 20 vuotta, jonka olin kirjoittanut B8 soluun, mutta kuukaudet ovat sitten 12 vuotta kohden, joten kertaan tämän luvun sitten 12. Ja nykyarvo on tämä 300 000. Nämä 2 muuta muuttujaa eivät ole pakollisia. Sain arvoksi vajaat 1500. Ja nyt voin kokeilla, mitä tapahtuu, jos korko nousee tuolla 2 prosenttiyksiköllä tai vaikka 5 prosenttiyksiköllä.